tilaa kanava ja pysy asiassa. Hyvää iltaa. Tänään ensimmäinen aiheeni havumetsien maasta koskettaa hyvin monia suomalaisia. Onhan veikkaaminen kiinnostava ja yleinen asia. Esimerkkinä siitä, kuinka uhkapelikansaa on viety laillisesti harhaan, on tämä veikkauspeli. Simon sää. Kilpailulipukkeessa kerrotaan, miten päävoitto 50 000 euroa kasvaa, jos oikeaa veikkaustulosta ei kierrokselle osu. Jos täysosumaa 10 oikein tulosta ei ole pelattu, jaetaan voittoluokan voittosumma kokonaisuudessaan seuraavalla kierroksella, jolla 10 oikein tulos löytyy. Kuinka tämä on ymmärrettävä? No kyllä mä sen niin sillä tavalla ymmärtäisin, että sitten se on tupla seuraavalla kierroksella ja tripla sitä seuraavalla kierroksella. Niin, joka kierroksella kertyy 50 000 euroa, kunnes sitten tärppää. Niin. Että voi saada kakrepullista rahaa, jos on monta tyhjää kierrosta alla. Aivan. Mitä tämä tarkoittaa teidän mielestänne? Mun mielestä tämä tarkoittaa, jos kerran tämä pelataan viikoittain, niin tämä summa täytyy sitten olla viikoittain aina se 50 000 plus, jos ei sitä löydy. Niin se täytyy löytyä, niin se jää siis silloin. Se on seuraavan kerran, se on 100 000, 150, kyllä se täytyy niin olla. Kunnes se tulee se 10 oikein sieltä. Kuinka teksti on ymmärrettävissä? Se roikkuu siellä niin kauan, kun se 10 oikein löytyy siellä seuraavilla kierroksilla. Joo. Et kun päävoitto on 50 000 euroa, niin se menee sitten seuraavalle. Se menee seuraavalle kierrokselle ja sitä seuraavalle, jos se ei löydy. Näin minä sen ymmärsin. Ja täydentää aina sitä seuraavan kierroksen voittosummaa vai? Ei, vaan se pysyy 50 tonnina. Tämä siirtyy eikä siellä tule uutta. Ei tässä sanota, että siellä on joka kierroksella se sama. Jaetaan voittoluokan voittosumma kokonaisuudessaan seuraavalla kierroksella. Paljonko seuraavalla kierroksella on? 100 000. Ai Veikkaus on toista mieltä sitten. No, miten se voi olla sitten toisten? Sen takia mä teen ohjelmaa, kun ihmetellään tässä. Joo, kyllä minäkin ihmettelen. Se on aivan selvä asia, että se pitäisi olla noin. Että se on sitten 100 000 euroa seuraavalla kerralla. No käytännössä mä ymmärrän, että se olisi seuraava kerta 100 000 sitten. Koska liki jokainen sääntöihin syventynyt vastaaja ymmärsi voittosumman täysin väärin, Anna Otsamo yrittää nyt useaan otteeseen Veikkaus-osakeyhtiön kanssa asiaa selviteltyään kertoa, paljonko pelissä voittaa ja millä tavalla. Simon sääpelin mainostettu voittopotti on 50 000 euroa, jota nämä mukit symboloivat kukin 10 000 euroa. Jos oletetaan, että peliä pelataan 100 000 eurolla, siirtyy jaettavaksi 10% liikevaihdosta, eli yhden mukin verran 10 000 euroa. Kun kuitenkin mainostettu summa on 50 000 euron suuruinen, joudutaan puuttuva summa ottamaan voittorahastosta, eli 40 000 euroa, niin voittopotti on 50 000. Jos kukaan ei saa 10 oikein tulosta, siirtyy tältä kierrokselta eteenpäin jaettavaksi seuraavalle kierrokselle ei 50 000 euroa, vaan tämä 10 000 euroa. Jos seuraava kierros menee samoin kuin edellinen, tulee sieltä jälleen 10 000 euron suuruinen lisä voittopottiin, ja täydennys on 30 000 euroa voittorahastosta. Näin jatkuu, mikäli kukaan ei saa 10 oikein tulosta 5 kierroksella. Vasta tämän jälkeen on mahdollista, että siirtyvä voittosumma on 50 000 euron kokoinen tai sitä suurempi. Sitä ennen se ei sitä ole. Tässä tuntuu olevan pettämisen maku. Kuka on hyväksynyt, että Veikkaus-osakeyhtiö saa menetellä tällä tavalla? Veikkauksen pelien säännöt vahvistaa sisäasiainministeriö. Ja myöskin sitten pelaamiseen liittyviä säännöksiä löytyy rahapeliluvasta, jonka valtioneuvosto on Veikkaukselle myöntänyt.
Siis oikein on tehty, vaikka vain Ani harva on ymmärtänyt, mistä on kysymys. Tässä on noudatettu täysin sisäasiaministeriön hyväksymiä pelisääntöjä ja sen on sisäasiaministeriö myöskin sitten ratkaisusuosituksessaan vahvistanut. Mistä tämä veikkaaja saa oikeana tiedon, kun sitä ei kupongissa kerrota? No, kupongissa kerrotaan se, että tarkemmat ohjeet löytyvät pelin osallistumissäännöistä ja nämä pelin säännöt löytyy aina sieltä myyntipaikasta. Eli jokaisessa myyntipaikassa on jokaisen meidän pelien säännöt, samoin sitten myöskin meidän verkkopelipalvelusta löytyy. Ennen vanhaa vakuutusyhtiöitä moitittiin niin sanotusta pienestä tekstistä, joka oli piilossa takasivulla ja jolla kumottiin se, mitä etusivulla luvattiin. Teidän sääntönne ovat osallistumisohjeissa, jotka ovat piilossa jossain pelipaikalla. Paljonko arvelette tällaisen tuovan ystäviä Veikkaus-osakeyhtiölle? Kun mietitään sitä pelikuponkia, niin siinä on rajallinen tila kertoa suomeksi ja ruotsiksi se, mistä pelissä on kysymys. Ja sen takia sitten tarvitaan, koska se pelin säännöt on useampi sivuinen dokumentti, niin täytyy olla täällä pelipaikassa sitten nähtävillä. Jokainen varmaan ymmärtää, että siihen kuponkiin ei kaikkea saa mahtumaan. Mä toivon, että meidän pelit tuottaa niin paljon iloa suomalaisille, että se tuo meille ystäviä ja toimimme luotettavasti ja toimimme niiden sääntöjen mukaan, mitkä ministeriö ja valtioneuvosto on meille asettanut. Simon, sääkin on tuonut ystäviä. Kyllä, varmasti monelle on tuonut iloa ja peliiloa se, että on osallistunut tämmöiseen suomalaisia aina niin kiehtovaan sään arvioimiseen. Veikkaus-osakeyhtiö sanoo, että tämmöistä on veikkausmatematiikka. No, se on sitten vähän outoa. Se pitäisi selittää sitten eri lailla, ettei sitä saakaan. Ne veikkauksen jutut on vähän semmoisia, ettei niihin ihan usko. Pitää lukea rivien välistä eikä. Joo, mutta kun tässä ei ole rivien välissä kuin tyhjää. Sitä just keidetään hyväksi, mutta kun kukaan ei vaati mitään. Siinä on musta se ongelma. Tärkein osa on siinä, kun se teksti pitää keksiä sillä, että ihminen ei ymmärrä paljon mitään. No, tämä on sillä tavalla kyllä keksitty. Niin, siihen ne ei juristit tarvittanut. Vaikka on musta valkoisella, ei se aina ole sitä, mitä sitten lukee. No, se on tätä tyypillistä veikkauksen pyörittelyä, että nehän pyörittää ihmisiä noissa rahapeleissä sen, minkä kerkiä. Repivät hirveitä voittoja ja sitten antavat jotain roposia johonkin tukiin, mutta sitten suurimman osan siellä herrat istuu rahakasojen päällä. Ja saavat kuulemma siitä istumisesta vielä muitakin kuin peräpukamia, euroja tilille. Kyllä kuulemma, niinhän ne kaikki saa. Kaksi viikkoa takaperin pääosassa oli Arja Salkiala, jolle oli määrätty laajennettu lähestymiskielto. Kun hän lähtee kotoaan liikkeelle, hänen on oltava varuillaan, ettei kohtaa suojattavaa henkilöä, sillä jos näin tapahtuu, poliisi poistaa Arjan yleiseltä paikalta ja vie pariksi vuorokaudeksi pidätysselliin. Näin tapahtui silloinkin, kun Arja iltapuhteella lähti noutamaan euron hintaista smetanapurkkia lähikaupasta. Osapuolet kohtasivat sattumalta kadulla. Sakkoa ja oikeudenkäyntikuluja tuli lähestymiskiellon rikkomisesta maksettavaksi liki 2000 euroa. Lähestymiskieltoasia tuntuu kiinnostavan ihmisiä suuresti. Saimme kahden viikon takaisesta ohjelmasta lukuisia yhteydenottoja. Niinpä jatkan asian käsittelyä. Kenet te aiotte hakea lähestymiskieltoa? Ulosottoviranomaiset. Millä perusteella? No, sillä perusteella, kun poika kuoli 2002 ja vielä 3 vuoden jälkeen nyt tulee karhuntakirjeitä minulle niistä hänen veloistaan, koska pesän velat oli isommat kuin pesän varat. Niin hän oli varaton. Kyllä. Oletteko te selkeästi kertonut ulosottovirastolle, että poikanne kuoli ja kuopattiin jo 3 vuotta sitten, ja kun pesä oli varaton, niin teitä ei pidä uhkailla kuolleen poikanne asioista? Kyllä, 2 eri kertaa olen sitä soittanut
ulosottovirastoon ja 2 kertaa myöskin pesän selvittäjälle. Ja asiakirjoista käy ilmi, että vielä tänä vuonna ne on höykineet kovasti teidän tykönne. Kyllä, huhtikuussa 2005 tuli viimeiset ukaisit sieltä. Lähestymiskielto voidaan määrätä, jos hakija tuntee itsensä uhatuksi. Tunnetteko te? No kyllä, se mielipahaa aiheuttaa ja sellaista harmia, että näilläkin perusteilla. Mä toivotan teidän lähestymiskieltohankkeellenne menestystä, sillä jos te onnistutte, se saattaa olla tärkeä asia monelle teidän kaltaiselle. Joo, iso kiitos. Toivotin Pauli Väkeväiselle onnea yritykselle. Onko onnistumisen mahdollisuuksia? Ei kyllä käytännössä ole, että lähestymiskieltolaki on tässä hyvin yksiselitteinen, että viranomaista esimerkiksi ei voida lähestymiskieltoon määrätä. Lähestymiskielto voidaan antaa ainoastaan fyysisen henkilön suojaksi fyysistä henkilöä vastaan, ja molemmat täytyy ihan sitten yksilöidä, että kuka henkilö on kysymyksessä. Mutta yritetty varmasti on. Minkälaisille yhteisöille ja yrityksille lähestymiskieltoa on haettu? No esimerkiksi sellainen tapaus on olemassa, että henkilö yritti poliisia vastaan saada lähestymiskiellon. Ajatuksena oli epäilemättä kotietsinnän estäminen tällä tavalla, mutta ymmärrettävästi tällainen vaatimus ei mennyt tuomioistunnassa läpi. Kattaako lähestymiskielto vain ihmiset? Vain ihmiset. Esimerkiksi paikkaa ei voida hauta rauhan suojaksi. On esimerkiksi lähestymiskieltoa pyydetty, mutta paikkaa ei voida lähestymiskielolla suojata. Ja esimerkiksi sellainen tapaus on olemassa, jossa sitten naapuri harmistui aina siinä, että koira kävi naapurista hänen puolellaan tarpeita, niin yritti saada lähestymiskieltoa tämän estämiseksi, mutta ei tällainenkään kyllä menesty. Eikä helvetin enkeleiden suhteen. No jos pyritään saamaan lähestymiskielto vaikka helvetin enkeli ryhmää vastaan sellaisenaan tämmöinen tarkemmin määrittelemättön joukko, niin ei sekään onnistu, koska se pitää olla aina yksilöitävissä oleva luonnollinen henkilö. Onko laki mielestänne toteutunut hyvin, tarkoitetulla tavalla? Kyllä lailla selvästi on ollut tilausta ja se on ollut tarpeellinen. Niitähän on vuosittain semmoinen noin 1200 määrättykin. Tietysti voidaan kysyä, että onko nyt sitten laki hiukan käsitetty väärin, kun tällaisia pyyntöjä on tuomioistuimelle esitetty ja määrätäänkö niitä mahdollisesti sitten liian helposti. Sitä on vaikea sanoa mitään tutkimusta tässä suhteessa, niin ei minun tietääkseni Suomessa ole tehty. Ohjelma jatkuu. Vuosikymmeniä kestänyt kädenväännön aihe on ollut paikkakuntanimien ruotsintaminen tai suomentaminen. Onko urheiluseura Pitäjänmäen Tarmo Hollarensbackens Energi? Tai onko toinen urheiluseura Huopalahden Hurjat, ruotsin kielellä Filtvikens Raggare? Nuorempi Karpo kävi perehtymässä asiaan Sipossa, jossa reippailuväellä on Sibbovarjarna. Ei Sipoon sudet, vaikka kunta suomenkielinen nykyisin onkin. Onko takana olevassa kyltissä oleva teksti yhtäkoordintia mielestänne suomea vai ruotsia? Minun mielestäni se ei ole kumpaakaan, vaan. Kumpaan sen pitäisi olla? Sen pitäisi olla suomea. Sipo on suomalainen kunta, suomenkielinen kunta. Lait ja asetukset sanoo, että teidän nimet pitää olla ymmärrettävästi suomen kielellä kirjoitettuna. Niitä on hyvin useita vastaavia väännöksiä ja käännöksiä, joita ei suomenkieliset eivät ymmärrä. Teidän nimiä määriteltäessä tähän toimikuntaan oli valittu ainoastaan yksi äidinkieleltään suomenkielinen yksilö, henkilö. Kaikki muut, muistaakseni 4, olivat ruotsinkielisiä. Ainakin osaltaan se johtuu tästä, ymmärtääkseni. Minkälaista harmia tällaisesta kahden kielen sekoittamisesta samaan sanaan voi olla? Siinä saattaa olla jopa tämmöinen yksilön turvallisuuteen ja avun saantiin vaikuttavia asioita, koska suomen kielen ei osaa ääntää näitä. Toisaalta kaikki eivät taas ymmärrä sitten, mitä tämä väännös, käännös ja väärin lausuttu dien nimi merkitsee oikein ja missä se on.
postia on tullut paljon semmoista, joka on aivan päin honkia kirjoitettu nimet. Mitkä teidän mielestä on kaikkein räikeimmät esimerkit, jotka kertoo ainakin mielikuvituksettomuudesta jostain muusta? Tämä Folkelsongin tie, mikä on mielestäni täysin päin honkia. Ja Helsingissähän on tämä linnunlaulu, mikä on kulttuurihistoriallisesti suojeltu paikka, niin se on linnunlaulu ollut kymmeniä vuosia. Miksi Folkelsongin tie ei ole Sipossa suomennettu linnunlaulun tie? Meillä on kaksikielisillä alueilla ihan yleiset koko maassa noudatetut ohjeet, että ei käännetä varsinaisesti nimiä. Että jos tämmöinen Folkelsong-niminen esimerkiksi huvila on ollut, niin siitä on tullut sitten Folkelsong-Wegen ja sitten suomalaisille Folkelsongin tie. Miten tällaiset sekasikionimet, kuten esimerkiksi Hommanäsin tie, Träskogin tie tai Högmon tie, miten ne pitäisi lausua? Samalla tavalla, kun ne ovat ruotsinkielisiä alkuaan, niin miten ruotsinkieliset ne lausuvat, niin sillä tavalla pitäisi kyllä suomenkielistenkin osata ne lausua. Mutta se ei ole mikään hirveän suuri virhe, jos ei sitä ole kuullut ruotsinkielisiltä, että jos esimerkiksi hälytysajoneuvoa tilatessa sanoo, että tämä kirjoitetaan näin, niin silloinhan siinä ei tule virhettä. Ja sitten näiden hälytysajoneuvotilauksia vastaanottavien pitäisi kyllä kaksikielisellä alueella hallita molemmat kielet. Meillä ei laki sano nimenomaan näistä nimistä, yksittäisistä paikanimistä mitään, mutta meillähän valtioneuvoston 10 vuoden välein vahvistaa kuntien kielisuhteet, että mikä on täysin suomenkielinen ja missä on enemmistö ruotsinkielinen, vähemmistö suomenkielinen ja niin edelleen. Ja nyt pitäisi saada sellainen paikanimilaki, joka sitten täsmentäisi näitä. Sitä yritetään saada, mutta me Suomessa ei vielä ole sellaista. Polttonesteiden hinnat ovat kuumentaneet köyhän kansan mieltä. Valtio on rehvastellut rikastuvansa öljypulan ansiosta ennennäkemättömällä tavalla. Lypsylehmästä on pidettävä hyvää huolta. Niinpä kaikenlaiset yritykset kiertää ja korvata kalliit ja saastuttavat bensiinit ja dieselit ovat tällä hetkellä mahdottomia. Bensa vai diesel? Valitettavasti bensa. Sekö ei miellytä? No ei. Mikä olisi vaihtoehto? No maakaasu kuulostaisi hyvältä. Miksi tämä sitten edelleen on bensavehi eikä kaasuauto? No se oli verottajan päätös minun kohdallani, että en muuta tätä kaasuautoksi, kun oli sen verran kovat verot. Kuinka että kovat? Pyydettiin 500 euroa päivässä, eli 182 500 euroa vuodessa. Täytyy nyt sitten tyytyä tähän bensaan. Mitä nämä niin sanotut EU-direktiivit asiasta sanovat? No näitä kun on ottanut selvää, niin 3% autokannasta pitäisi ajaa vaihtoehtoisella polttoaineella, eli maakaasu, sähkö tai sitten Ruotsin tapaan alkoholilla. Siis semmoinen on määräys, että yli 80 000 auton pitäisi käydä kaasulla, esimerkiksi kaasulla, mutta se nyt vaan maksaisi sitten jokaiselle omakotitalohinnan. Niin, ja se on vuodessa. Ei se riitä, yksi omakotitalo vuodessa pitäisi olla. Semmosta. Mitäs ne on teille sanonut, miksi se on näin rupinen se kustannus? Ei ne oikein osannut selittää sitä, että se on vaan vanha laki, joka on näin ja näillä mennään ennen kuin jotain muuta olisi. Että ei ole mitään järkevää selitystä ollut, että päästötkin putois ihan hirveästi, että varmaan puoleen putois päästöt, mutta sekään ei niin kuin tunnu riittävän. Että mieluummin ajetaan saastuttavalla ja kalliilla. Eli tässä olisi kaksi kärpästä, että mä ajan omaa etua, niin mä saisin ajella vähän halvemmalla ja samalla mä olisin ystävällinen Helsingin seudun ilmalle, kun se kuluttaisi vähemmän. Onko tämä 182 000 euron vuosimaksu ihan totta? Kyllä se totta on. Jos käytössänne olisi 182 000 euroa, rakentaisitteko sillä talon vai hankkisitteko kaasuautolle ajoluvan vuodeksi? Rakentaisin talon.
Mistä syystä ympäristöystävällisen polttoaineen käyttö on hinnoiteltu näin mielipuolisen kalliiksi? Perustuu polttoainemaksulakiin, jossa säädetään seuraamuksista, jos ajoneuvossa käytetään bensiiniä tai dieselöljyä, lievemmin verotettuja polttoaineita, ja näitä on muun muassa nämä kaasut. No, maksaako linja-autolla ajaminen sitten kivitalon hinnan, kun se kuluttaa enemmän kaasua kuin henkilöauto? Raskas kalusto, eli kuorma- ja linja-autot on vapaita polttoainemaksusta, jos ne käyttää nestekaasua tai maakaasua ja jos auto täyttää säädetyt päästönormit. Mikä on ajoneuvohallintokeskuksen rooli tässä asiassa? Ajoneuvohallintokeskuksella on toimeenpaneva rooli, eli meidän tehtävänä on kantaa polttoainemaksu sellaisista ajoneuvoista, joissa käytetään sellaista polttoainetta, josta sitä polttoainemaksua on maksettava. Teidän hyvä tai paha tahtonne ei sitten millään tavalla vaikuta hintaan? Ei millään tavalla, että me toimimme sen mukaan, kun laissa säädetään. Eduskunnan asiantuntemusta kuvaa puheenvuoro, jossa ensin sanottiin, ettei kaasun käyttö lisäänny, koska ei ole jakelupisteitä. Seuraavassa lauseessa kansanedustaja kertoi, ettei jakelupisteitä kannata rakentaa, kun ei ole kaasuajoneuvoja. Kenen tehtävänä olisi käynnistää toimenpiteet, joiden tuloksena meillä olisi ne 80 000 kaasu- ja viina-ajoneuvoa, kuten EU edellyttää? Eduskunta on itse jo käynnistänyt toimenpiteet, eli keväällä tuli eduskunnassa vireille kansanedustaja Vilkunan lakialoite, jossa säädetään helpotuksia sekä raskaan kaluston että henkilö- ja pakettiauton polttoainemaksusäännöksiin silloin, kun on kysymys kaasukäyttöisistä ajoneuvoista. Onko tämä toiveajattelua vai onko odotettavissa, että tämä lakiesitys menee läpi? Uskoisin, että lakiesitys menee läpi, koska lakialoitteen on allekirjoittanut yli 170 kansanedustajaa. Suomessa on aina osattu kohdentaa verotus niihin asioihin, joita ihmiset välttämättä tarvitsevat, kuten autoihin. Koska keskuudessamme on paljon sellaisia, jotka mieluummin tekevät 182 000 eurolla talon, kuin ostavat työmatka-ajoneuvoonsa ympäristöystävällistä polttoainetta. Myös kiinteistöjä verotetaan ankarasti. Tällä viikolla laukesi maksuun kiinteistöveron ensimmäinen erä. Yli 2,5 miljoonasta kiinteistöstä peritään veroa 730 miljoonaa euroa. Periaate on, että maksat. Tai itket ja maksat. Kirkkonummelaisen tontin omistajan kokemukset osoittavat, että olemattomastakin on maksettava. Kuka teitä on kohdellut lainvastaisesti? Kunta, verohallinto, Helsingin hallinto-oikeus ja korkein hallinto-oikeus. Millä tavalla? Verottamalla 5 vuoden aikana olemattomasta rakennusoikeudesta. Kuinkas paljon teiltä on kupattu liikaa? 1100% edelliseen verrattuna. Onko yksikään viranomainen ymmärtänyt, ettei sellaisesta pitäisi verottaa, mitä ei ole olemassa? Ei, ainakaan paperilla. Jos väännetään tämä asia rautalangasta, niin tontilla on siis ollut rakennuskielto. Kyllä, 5 vuoden aikana. Ja rakennuskiellosta huolimatta on verotettu rakennusoikeuden mukaan. Näin on tapahtunut. Kirjoititte, että asiassanne on rikottu 15 eri lainkohtaa. Minkälaisia lakeja muun muassa? Hallintolain käyttölaki, hallintolaki, laki tuomioistuimia koskevissa asioissa, perustuslaki, maankäyttö- ja rakennuslaki, varallisuusverolaki, kiinteistöverolaki. Te olette tehnyt kovan työn asian selvittämisessä. Onko kannattanut? No, ei ole kannattanut ainakaan toistaiseksi. Miksi te olette sitten lähtenyt taistelemaan tämmöistä kasvotonta vastustajaa vastaan, kun ei se mihinkään ole johtanut? No, että laki ja oikeus toteutuisi. Kysymys on periaatteesta. Kyllä, kysymys on aivan periaatteellinen.